Moikka ja tervetuloa uuden videon pariin. Tänään mä näytän teille, että miten kaos vaatehuoneesta saadaan koko perheen vaatehuone. Tervetuloa mukaan. Eli vaatehuoneen muodon muutos. Tämä vaatehuone sijaitsee poikien makuuhuoneessa ja siellä on ollut tähän mennessä ihan mitä vaan. Siellä on kirjoja, peittoja, tyynyjä, toimistotarvikkeita, joogamattoa, reppuja, laukkuja, vaatteita. Siis mitä täältä ei löydy, niin sitä ei tarvita. Ja mä sain idean, tuossa ensimmäisen kerran mä sain tämän idean pari vuotta sitten, että koko perheen kaikki vaatteet laitetaan yhteen paikkaan. Ja mä katsoin YouTube-videoita, Jenkkilässä tämä on hyvinkin paljon käytetty ajatus, mutta mä en saanut oikein mun miestäni tähän mukaan, mutta nyt sain. Ja mä olin niin innoissani, kun mä pääsin tekemään tätä. Eli ensin aloitettiin tyhjentämällä toi vaatehuone, eli kaikki pois. Ja mä kasasin semmoisen kivan kasan tonne meidän olkkarin lattialle. Eli ihan kokonaan tyhjäksi, koska muuten tosta ei saa mitään aikaiseksi. Se on vähän niin kuin tyhjä maalaus, tyhjä kanvas. Eli tyhjästä on parempi lähteä. Eli kaikki yhteen kasaan, ja siinä mä jo vähän mietin, että mitä oikeasti pidetään, mitkä menee varastoon, mitä annetaan pois, ehkä fidaan, tai mitä mä myyn kirpputorilla, mihinkä mä vuokrasin nyt pöydän sopivasti tätä projektiakin ajatellen. Koreja. 1, 2, 3. Neljä. 5, 6, 7. 7 koria ja tästä puuttuu muutama. Jos ihan rehellisiä ollaan, mulla on ehkä jonkinmoinen ongelma näiden kanssa. Mä rakastan kaiken näköisiä koreja. Noista kyllä muutama lähti kirpputorille myytäväksi. Ja sitten kun se huone oli tyhjä kokonaan, niin otetaan imuri käteen, ruvetaan imuroimaan ja sitten vähän mä kostutin suihkepullolla meidän pölyhuiskaa, niin sillä sitten kaikki noi seinänpielet ja kaikki, minne vaan pöly vaan voi ottaa kiinni, niin vedettiin vielä tuolla pölyhuiskalla sen imuroinnin lisäksi. Sitten taikasienellä, kun mulla ei ole mitään tietoa, mistä näitä mustia tahroja tulee meidän seiniin, mä vähän luulen, että olisiko ne noi lelulaatikot, mutta taikasieni, se on kyllä ihan oikeasti joka ikisen varmaan perheen äidin pelastus. Taikasienellä tosiaan vähän putsattiin ja sitten vielä lattiat imuroitiin, kun sitten taikasienestä lähtee vähän semmoista jännää valkoista nöyhtää. Tää hivelee mun sisäisen minimalismin tai minimalistin. Hivelee sisäistä minimalistista ihmistä tyhjät hyllyt. Oi että. Sitten ruvettiin käymään läpi meidän vaatteita. Ensin mun omat vaatteet ja mä mietinkin ja kysyin itse asiassa Instagramista, kuinka paljon voi olla yhdellä ihmisellä villapaitoja, kuinka paljon on liikaa. Ja suurin osa meidän pitkähihasista mun ja miehen niin päätyi tonne tankoon ja lisää tarvitsisi tommosia housuhenkareita ostaa. Sitten mulla on tämmönen pussukka, missä on parittomat sukat. Eli kun pesukoneessa tulee parittomat sukat, niin ne menee tonne ja sitten jossain välissä mä käyn ton pussin läpi ja
ne parit löytää toisensa. Kun pyykkejä ei ole korissa, puhtaita siis, ja henkareita ylimääräisiä, niin ne menee tuonne lattialle. Ja mä oon yrittänyt nytten perheen jäsenetkin opettaa tähän, että kun henkari jää ilman vaatetta siihen tankoon, niin laittakaa sinne koriin ne, niin silloin tiedetään, että kuinka paljon on henkareita vapaana. Ja sit mä oon todennut, että jos mulla on kori tommonen pakkomielle, niin mun miehellä on teepaita pakkomielle. Sillä ei meinannut toi hyllyn korkeus riittää. Ja tässä on toinen hänen pakkomielle, sukat. Ja mä erittelin nyt talvisukat ja muut sukat erikseen. Tässä on vaatteita, mitä lähti kierrätykseen sekä kirpputorille, mun ja mun miehen vaatteita. Ja muutama pölyhiukkanen. Ja sitten meidän puoli on valmis. Aikuisten vaatteet on siellä hyllyllä ja lasten vaatteet on lattialla. Ruvetaan käymään läpi niitä seuraavaksi. Ja tästä vähän näkee suuntaa antavaa, että minkälainen tästä on tulos. Pojille yksi hylly housuille, yksi hylly paidoille, sitten tommosia hiattomia paitoja, mitä käytetään läpi vuoden, niin ne on tommosessa korissa, minkä saa kätevästi tuohon hyllyn reunaan roikkuun. Muuten pojat käyttää samoja vaatteita, mutta sortseissa rupeaa nyt olemaan eroa, että Jonathanilla on vähän eri mallista sortsia kuin taas Tomaksella, kun ruumiin rakenne on niin paljon erilaisempi. Muuten teepaidot ja pitkähiäiset paidot ja hupparit menee ihan samankokoiset pojilla, mikä helpottaa tätä vaaterumpaa kyllä. Mutta minkä takia mä tein tällaisen, niin kuinka helppoa tää on, niin kun otetaan vaatteet sieltä narulta, niin ihan sama kuka ne laittaa hyllyyn, niin tää on helppo, kun ottaa sen korin, missä on ne puhtaat pyykit, niin ne viikataan siellä yhdessä kohtaa. Mä suosittelen oikeasti, kenellä on mahdollisuus tähän, niin kokeilkaa edes. Antakaa mahdollisuus. Kokeilkaa 30 päivää. Se on semmoinen aika, milloin jo varmasti huomaa, että toimiiko tällainen koko perheen vaatekaappi teillä. Katsotaan, miltä siellä näyttää nyt, kun kaikki rojut on pois ja siellä on pääosin vaan vaatteita. Tankovaatteissa roikkuu koko perheen erilaisia vaatteita. Vasemmalla ylhäällä on tällä hetkellä vähemmän käytetyt, eli villapaidat, villatakit, vetoketjulliset paksut hupparit. Ja sitten tuossa pinkissä ämpärissä on vaatteita, mitkä on vielä tällä hetkellä hieman liian suuria lapsille. Mustassa laatikossa on koko perheen uikkarit. Kuinka helppoa sekin, kun lähdetään rannalle, niin mä vaan kippaan koko ton laatikon rantakassiin ja menoks. Ruskeassa korissa on mun kuntoiluvaatteet, sit siellä on laukkuja, mun ja miehen villapaitoja, miehen tommosia vähän niinku lämpöliivin tyyppisiä ja villatakit. Ja sit siellä on meidän vaatteet tangossa, sit on mun alusvaatteita, pyjamia, sukkia siellä ylhäällä, noissa koreissa ja hyllyllä. Ja sit sieltä alkaakin jo poikien paidat. Tää on tärkeää erityislapsien kohdalla, että hyllyssäkin on se järjestys, että paidat on korkeammalla, koska ne on kropassakin, kropan yläosassa. Ja housut on kropan alaosassa, niin ne tulee tokalle hyllylle vasta. Ja tässä näkyy shortsit ensin, koska se kausi on päällä, ja sitten on pitkiä housuja siellä vähän perällä. Ja siitä alkaa sitten laranpaidat, teepparia ja hihatonta ja pitkähihasta ja sitten yksi huppari. Ja housuja siellä alahyllyllä. Ja pojat totta kai ensimmäisenä siellä ylhäällä, koska pituutta on heillä enemmän ja Lara kun on lyhyempi tyttö, niin on helpompi sieltä alahyllyltä ottaa vaatteet itse. Miehen vaatteet on alahyllyllä. Sieltä löytyy sukkia, teepaitoja, pyjamaa,
shortseja ja pitkät houstannut henkarilla. Ja tässä on mun shortseja ja housuja ja teepaitoja ja toppeja. Ja tosiaan pitkähihaset ja housut pääosin on nyt tuossa henkarissa. Ja sitten tämä ikään tämmöinen lokerikko, niin siellä on lasten alusvaatteet ja sukat. Jälleen kerran Lara siellä alhaalla. Ja järjestys on taas sama, eli pikkuhousut ja kalsarit ensin ja sitten sukat siellä alla. Ja sitten niissä lukee vielä erikseen, että kenen on missäkin laatikossa. Ja laatikoston päällä on pieni kori, missä on Laran pyjamat. Pojat ei pyjamia käytäkään. Lastenhenkareissa on poikien vetoketjullisia huppareita, Laran huppareita, yksi farkkutakki, villat, puseroittaa tuommoisia villatakkeja. Ja sitten jokaisen tytön mekot tietenkin on jokapäiväisiä mekkoja ja sitten on juhlamekkoja. Kiitos kun katsoit tämän videon ja mä toivon todella, että tykkäsit. Ja lapsiperheen minimalistista elämää ja siitä, kuinka erityislapsiperheet hyötyy minimalismista, niin löytyy enemmän myöhemmin mun blogista. Eli käypä kattoon www.krista-lomas.com, niin sieltä löytyy lisää, että mitä hyötyä on minimalistisesta elämästä, erityislapsiperheessä varsinkin, ja muissakin lapsiperheissä, ja miten me toteutetaan sitä. Ja sitten sitä, että ei se minimalismi ei ole samannäköistä jokaisella. Kiitos kun katsoit. Jos tykkäsit, niin heitä peukkua pystyyn ja nähdään ensi videossa. Moikka!